Tervehdys vaan kaikille. Minun nimeni on Oksielan Eemeli, kalastusopas ja ammattikalastaja. Tällä videolla minä näytän kuinka minä perkaan ja fileoin nämä kalat. Katsotaanpas välineitä mitä sinä tarvitset. Eli sinä tarvitset tämmösen alustan, jossa pystyt perkaamaan noi kalat, mielellään ei puista. Sitten sinä tarvitset viiltosuojahanskan, tarvitset filetin, se saa olla notkea ja terävä. Tarvitset kalapiikkiä, kalapiikillä saat hyvän otteen siitä kalasta. Sitten on hyvä olla tämmönen lasta käsittelyn aikana pyyhkimään sitä kalan rievettä sitten pois siitä sinun työskentelypisteeltä. Seuraavaksi katsotaan meidän kaloja. Lähdetäänpä sitten katsoa tämä meidän ahven. Eli tehdään sillä tavalla, samalla tavalla, eli tuo kala ylösalaisin ja kurkun puolelta viiän tuo filetti tuonne ihan peräaukkoon ja nostetaan vaan ylöspäin, niin se vatsa sieltä avautuu. Ahven on helppo ottaa tuosta kaikki sisälmykset kerralla pois. Ne lähtee ihan käsillä ja lähtee nuo koko paketti kiduksineen sieltä pois. Sitten ahvenesta lähdetään ottaa filettä, lähdetään suomun väliin, eli tuosta tonne päätä kohti tekemään tuolla lappeelleen tonne viilto, niin päästään sinne panssarisuojan väliin helposti ja tuodaan sitten filetti tuon evän ohi tuosta. Nyt päästään tuon niskan luo ja ihan tuolla filetin käreellä tehdään kääntö ja sitten tehdään filettiin pieni kulma, notkistus tuohon ja kahva edellä lähdetään sitten vetää tuo filet tuolta irti. No. Poikittainen viilto tuon suomun väliin päätä kohti tonne niskaan. Noin. Ja tässä vaiheessa tuolta niskasta tehdään pieni käännös siellä. Tässä välissä voit pikkasen kädellä painaa tuota kalaa tuolta alaspäin, jolloin tää niska ei mene poikki. Sitten pieni longistus ja sitten lähdet tuomaan taas tällä kahvaosalla sitä. Ja tuossa on tuo evä, niin se ohittaa silleen, että tää kärki käännetään täältä sen yläpuolelta ja sitten tuodaan takaisin. No, piikki tuohon niskaan. Pieni longistus tämän kylkiruotorivistön yläpuolelta ja samassa kulmassa tekemättä käytännössä mitään ylimääräistä liikettä. Veto vain, niin saadaan se sieltä sitten pois. Tää toinen file tulee pystyyn, piikki tonne niskaan, otetaan se ruoto hallintaan ja sitten vaan viillolla vedetään pois. Pyrstöstä kiinni, ihan tuolla kädellä lähdetään nahkaa myöten liuuttamaan sitä tuolla välissä pois. Ja näin meillä on ahvenfile. Toiselle sama homma. Pyrstöön liuutellaan. Noin. Tässä on vielä pystyruotoja, muutamia kappaleita tässä keskellä kohtaa. Niitäkin pystyy poistamaan, kun tunnet sormella tuon, missä ne ruodot on, niin tekemällä siihen tämmösen V-viillon, jolloin se saadaan tuosta leikattua pois. Ja tähän tulee tämmöiset niin kutsutut housut. Ja tää on sitten ruodoton ahvenfile. Tämmöisellä peruspilkkiahvenessa, niin tästä kun lähtee nyt paistamaan tai tekee ruokaa, niin mä en yleensä itse henkilökohtaisesti poista koska ne on niin pienet ruodot, että ne pehmenee kyllä valmistusvaiheessa.